Terve, terve. Pitkästä aikaa. 3 kuukautta sitten läksin reissuun. Maanantai mä palasin tänne kylälle takaisin. Mutta en mene enää kotinurkille enää. Entisen asunnon avaimetkin on muutettu. Sisko vei ne eilen vissiin sinne asuntotoimistoon. Kämppä on tyhjä. Hän miehensä kanssa tyhjenti kämpän ja tänään vielä sitten miksasivat viimeiset jutut siellä ja kyllä ne vissiin 2 viikkoa ainakin oli täällä ja tyhjentivät sitä minun asuntoa pihakadulta. Sinne pääsee sitten seuraava asukas, kun hän tekee remontin. Yli 40 vuotta minä asuin siinä. Joo. Kyllä. Se oli semmoinen juttu silloin, oliko se syyskuun ihan alkupäiviä, kun minä kaaduin. Ja tässä ei se ollut kuin täällä, tässä näin. Siitä semmoinen haava on sitten aukesi ja Rusti sieltä tuli verta. Se oli lauantai-päivä, muistaakseni. Eihän siinä auttanut muuta kuin soittaa ambulanssi. Joka paikka oli veressä, eteisessä ja makuuhuoneessa. Ja sitten täytyi soittaa sille minulle lapsuuskaverille, että se tuli aukaisemaan, tai meni aukaisemaan. Hänellä oli avain, niin tuo ulko-ovi, että pelastushenkilökunta pääsi sisään ja aukasi minun tuon asunnonkin oven. Joo. Kyllä. No, sitten päivystykseen ja siellähän tytöt teki parhaansa minun eteen ja kiitoksia heille. Ja sitten tuli lääkäri, ulkomaankielinen lääkäri, mutta hyvin osaa suomea, joo. Ja hän tikkasi sitten sen tuon haavan ja eihän siinä sitten sen kummempata. Sitten jonkun ajan kuluttua tuli hoitaja sanomaan, että kuule, sinua on lähettävä muurameen. Joo, ambulanssilla sitten vaan, ei se ollut ambulanssi, kun tuo niitä invataksia sitten, niin ei muuta kuin muurameen vaan. 2 päivää, kun minä muistaakseni olin siellä täysihoidossa, sitten vapautui Äänekosken terveyskeskuksesta huone. Joo. Siellä vierähti 3 kuukautta aika lailla tarkkaan. Joo. Ja sieltä minä sitten en mennyt enää kotiasunnolleni ollenkaan. Tulin tähän tukipuun asumisyksikköön tässä keskustassa. Ihan voi sanoa, että näkyy etäisyydellä melkein. Että ei tästä varmaan Linnuntietä ole kuin vajaa kilometri. Mutta ei tämä ole sen kummempata. En minä
ole mitenkään masentunut tästä. Tämä on siisti kämppä. Tämä on ihan niin kuin normaali kerrostaloasunto, mutta vähän varusteltu sillä lailla tämmöiselle huonokuntoiselle, joo. Ja täällä on tuota sitten tuo sisko miehensä kanssa hoiti tuon muuttohomma. Tämä on tilava asunto tämä nykyinen nyt, että niin ne yöpyi sitten tuolla makuuhuoneessa, eikö olohuone, vaan mikä se on, no se on olohuone, joo, näin se on joo. Ja tuota, levittivät sohvan ja tuota, siellä makoilivat sitten ja yöpyivät, kun tuota, oli hirveä savotta helkittämä muutto. Kierrätyskeskukseen meni tavaraa ja loput vissiin kaato paikalle ja joo. Kyllä se on ollut ihminen typerä, kun se kerää kaikkia tätä romua. Joo. Täällä on esimerkiksi seinät erittäin siistissä kunnossa. Niin sen takia minä en tohonkin voisi laittaa vaikka minkälaisia tauluja, niin on tuolla komeron päällä pakattuna sitten. Niin tuota, minä sanon, että ei sinne nyt laiteta mitään tauluja. Joo. Kyllä. Ja tuota, olihan se semmoinen aikamoinen muutos minun elämään. Mutta ei minä ole masentunut. Ei. Joo. Minähän olen tiennyt tämän jo, mikä on tulevaisuus minulla. Joo, mutta tuota, aika paradoksi on sikäli, että niin, tässä on melkein niin kuin 50-50 vuokra sen tuo entisen asunnon kanssa. Joo. Siinähän onkin kova homma, kun mä noita, no väestörekisterikeskuksen kautta hän meni mun kaikki muutokset, kun pistin tulla netin kautta menemään niitä. Niin, ja operaattorin kaikki nuo jutut, niin sieltä tuli aina kuittaukset ja niin päin pois. Ja tuota, en ole katkera, mutta kuitenkin. Niin tuota. Tästä ei näe tuho Kotkennään tielle, että näkisi rekkoja, mutta eihän minä enää tarvi niitä rekkavilmejä, kun niitä on kaiken maailma. Joo. Tässä on tämmönen pussukka. Siis kun tekemä. Sitten on tämmönen juttu, että tuota avaimia on miljoonia tuonne. Ulko-oveille ja tämmöiset. Tässä on hissi. Hokkasessakin oli hissi. Ja tuota, mutta en minä tuota oikeastaan tässä vaiheessa jotenkin niin en ole, lähdenkö minä ajelemaan hissilläkään. Ja tuota. Tuonne alas voisi mennä ihan yleisille asukkaille. Siellä voi ruokailla ja tämmöisiä. Mutta minä toistaakseni mulle tuo tänne hoitajat sitten tuota ruuan. Ja sitten sen jälkeen mitä sitten on omissa eväissä oltava. Ja sisko miehensä kanssa tosiaan, kun se soitti, teki sen muuttojutun, niin onkin hirveä homma heille. Kiitokset ja heille. Ja tuota, ne tänään sitten lähtivät Vantaalle. Joo. Siellä on ne syömistäkin sitten tuolla jääkaapissa ja ne tuo aina sitten
puolintapäivin tuota alalta syömistä ja semmoinen lämpöinen ruoka siellä tehdään ja tuodaan minulle sitten joo. Mutta tuota, eihän tässä mitään. Ihania oli siellä päivystyspolilla ne hoitajatkin Äänekosken. Kiitoksia heille. Muuramessa oli kanssa oikein kilttejä ja näin päin pois. Mutta täällä oli kerta kaikkiaan huippu. Hyvät ja ystävälliset nuo hoitajat, kerta kaikkiaan. Terveisiä. Oliko se osasto kakkonen? Kaikille hoitajille isot halit. Joo. Kyllä. Ja myöskin osaston lääkärille, Mirvalle. Kiitos Mirva. Ja tuota, kyllä. Mikäs koputus se tuommoinen on? Tässä talossa on yksi miinus semmoinen, että niin äänieristys on kyllä onnetta. Kun suuri osa porukasta on vähän enempi tai vähempi piip, niin tuota kuulo on mennyt heiltäkin. Onhan, eihän minäkään vasemmalla korvalla ole koskaan kuullut. Se oli semmoinen polion sivutuote silloin aikanaan, kun sairastuin, joo. Kyllä. Mutta tuota, tästä sitä on vaan jatkettava niin kauan kuin loppuu tiimalasista hiekka. Joo. Tuolta alalta tuu vaan sitten mulle ihan huoneeseen ruoka, annos. Lämmin ruoka ja jälkiruoka, ja mutta sitten kaikki muut eväät on oltava omasta takaa. Joo. Äsken kävi hoitaja täällä tuota, niin minä sanoin, että tuopas jääkaapista minulle viilipurkkia omenassa syyttää, niin tuota iltapalaksi hän toi. Joo. En ole katkera, mutta kuitenkin. Joo. Toen perään terveyskeskuksen osaston, onko se nyt kakkonen, osasto kakkonen, niin tuota, hoitajille valtavan suuret halit. Ja nimenomaan sille yhdelle, jonka kanssa minä kävin erilaisia syvällisiä keskusteluja. Hän on kerta kaikkiaan ihan. Mitä sinä pomputat siellä? Joo. Kyllä. Että tässä sitä ollaan, eikä muuta ei voi. Pyörätuolilla liikun. Joo. En minä uskalla yrittääkään, taka on sitä yritetty, niin fysioterapian hoitajan kanssa, kun olin siellä osastolla, niin pysynkö minä pystyssä, jos minä otan kepit käyttöön ja tuolla lailla. Niin sitä kokeiltiin, mutta sitten hänkin sanoi, että ei kuule nyt riskeerata ollenkaan, että on pian luut murskana sinne. Semmoinen hiljainen toive kyti tuolla taustalla, että sinä pääsin sillä, että keppien kanssa liikkumaan, mutta se ei se nyt onnistu. Se on suuri jumaluusvoima on
päättänyt, että niin kypsytetäänpäs tuo ukko nyt täysin. En ole katkera, mutta kuitenkin. Joo. Kyllä. Tähän loppuun vielä lyhyt klippi. Kaikkea hyvää sinulle, hoitaja, joka olit minua saattamassa, kotiuttamassa maanantaipäivänä, aamupäivällä. Kaikkea hyvää sinulle. Oli hienoa keskustella sinun kanssa aina joskus vähän sillä lailla filosofioiden. Joo, oikein hyvää, kaunista elämää sinulle jatkossa. No niin, voi hyvin. Ja kiitos kaikista.